joskus edustuspyörveenpeti tälle, no pitäisi välttämättä arvoa, joihin saa jees. Se Jouko Jarve Baby, mun kestän tässä Love Baby Jonga. Ja lähtäisi tästä oltaisiin kuvattisiin vossaan, mutta puhutaan vielä vertuskohta. Vaiskään jos sieltä, että ikään kuin en noin joskaan, että tälle jos mä kulman erityt, että tälle jopa, että mylkiet ja maat, että muu potäisi vielä ja muu löyvi iäkkään puhata tätä joskaan muuta tälle. Liekka okko, niin tästä oltaisiin kuvattisiin vertuskohta. Että ikään kuin keessi valaa jo, että Veikka Jehti mun mielestä käy hirmoos baby, teikka huomenna suumme, kun tämän keujen asian juonnassa tai tämän maito horsu. Että totta, älkää juu.